hävinnyt jonnekin se. Onks siinä ollut? Ai saat. Eikö siihen laitettu jotkut puut? Me laitettiin, mutta sitähän mietittiin, että varmaan irtoa kädet, kun se pyörii. Ai onko me mutterit jossain tuolla? Me ei päättyis kisapaikalle. Tosi huikea. Ei löyty. Istun sinne, niin pyörä vaan erkanee tosta noin. Koin kauhun on hetki. Onko se toinen puu? Kun... Nyt se taas pyörii vapaasti. Kato, kun tuo tanko on nyt tonne noin. Nyt me saatiin... Joo, siinä tuli lisää. Joo, kyllä. Mut tuntuu, että toi pysyy tossa kiinni, kun vaan pistetään. Pysyy. Meillä on tuolla... Mika ajaa toista. Ai, Mika ajaa toista? Joo. Ei, mitä? Joo. Nyt on se tämän mies Mika. Niin. Joo. Tämähän se pääkisa täällä. Ja sitten siirrytään. Lasku tuli. Lasku me meni. Aloitetaanpa tota mittauksilla. Joo. Otetaan pituus. Antti Holtti alkaa. Joo, pituus meni ihan ok. Se oli ihan ok. Hyvä. Yes. Ja leveys. Otetaanpa tuota takapäästä. Noin. Ja sekin meni läpi. Noniin. Maavara. Maavara. Ja sekin meni vielä läpi. Noniin. Ei kai sitä enempää. No, sitten se katsastuskortin. Sittenhän niitä ei olekaan enää muita. No niin, ja ajovarusteet, eli kypärän saat lainaa, joten me... kaikki ajovarusteet oli ihan ok. No. Maavara oli ok. Renkaita pitäisi olla 4. Siinä on 4. Onko se 4? Yksi. On yksi. Siinä on vasta yksi rengas. 4. Okei. Okay. No, entäs ohjaus toimiiko? Näytätkö se mulle, miten se? Joo. Tosi hyvä. Joo. Sitten ja tota, pitäis olla... Niin kun takapyöriin tota noin, niin vaikuttava tehokas jarru. Antti painaa lenkkarilla. Joo. Tässä on hyvä tota jarrutuspinta näissä. Mulla on tota, täällä yksi ylläri täällä taskussa ja se on tota tämmönen. Joo. Kynä. Ja tähän tulee nyt tämmönen. Tähän teidän katsastuskorttiin tuli nyt tämmönen. Ehtii 400 kilometriä. Ei. Tähän kävi jäi mun uraan, mitäs Mikan alta? Ei. Antti elää. Vain auto löytyy. Tota, menkö nyt tämän kerran? Tää on voittoauto. Mä uskon mun tekemiseen. Tulee mieleen se UFO. Tutkimusvideo, kun laitetaan tällaista valmiita. Kus herää peto tuolla lähtöviivalla? Mä oon peto. Nyt ihan... Niin, mä oon ihan... Petos. Petos herää. Mä oon ihan rauhallinen, mutta lähtöviivalla niin... Mä oon tulta ja tappura. Ai, mutta hei, tässähän onkin toi alkolukko. Sit kun en pojaan, niin sä voit painaa tosta. Pojaa. Ei, tää on jostain Jopon rungosta, toi etupää on jostain ja, Jopon. Ja itse asiassa tässähän on kirjoitusvirhe jo Mikan autossa tässä. Juu. Ei ollut Anttila mitään palaa. Joo, mut nyt vaihdetaankin sitten paikkoja. Ei. Kyllä se oli tässä. Nyt me vaihdetaan paikkoja. Mä vielä aloin jarruttaa vähän liian aikaisin. Mä varmaan sen vähän huonomman ajan kuin mitä mä olisin voinut saada. Mä annoin sun mennä ensin, kun mä en tiennyt mihinkä tää rata menee. Ei susta kyllä autourheilija. Se on ihan... Ei, joo, tahotaan, mutta mä otan ton vasemman reunan. Mä voitin. Siis toi vasen reuna on jyrkempi. Ei oo. On. Ei oo. Kyllähän tää oli päivän pääkisa, ei siitä pääse mihinkään. Miten aikakortit? Mä en tiedä miten se menee. Aikakortit milloin? Tietäis vähän se, miten sijoittaa. Mä sanon, että on vasen reuna on jyrkempi. Mä oon saanut tuon kypä. Tää on just se parasta. Oli se ehkä. Nyt niinku kerrasta poikki vai? Kyllä no, se oli, oli kerrasta poikki. Kolme laskua näillä yleensä on. No mun mielestä meillä on yksi.
Antti haluaisi laskea uuden. Mä lasken, jos Antti haluaa oikeesti oikein kunnon nöyryytyksen. Haluut sä tän? Ja vasemman reunan. Haluut sä tän? Ja vasemman reunan. Mulle on aivan niin sama. Nyt jos sä voitat, niin sitten. On kyllä jänni. Ihan. Niin se vaan voitto napsa. Mä hävisin ehdottamaan sellaista sopuratkaisua, että onko nyt kun molemmat sai voittaa kerran? Joo, riittää, koska mä voitin tän kokonaiskisan. Mä voitin kokonaiskisan. Minkä kokonaiskisan? Kokonaiskisan, koska jos katsotaan yhteisaika, niin mulla on pienempi. Eli ei käy se, että... Mistä sä tiedät, että se on pienempi? Koska mä hävisin niin vähän sun. Niin, mutta jos mä ajoin vaan niin hitaa. Et sä niin huono. Ja mäkin kun osallistumisesta saa kunniakirja, jossa lukee, että tämä kunniakirja myönnetään vauhdikkaasta osallistumisesta mäkikukkukilpailuun Kemoralla 4.5.2024. No niin. Mikalle. Jees, kiitos paljon. Hyvä. Ja Antille. Kiitos. Ja sitten, ja se voittaja oli sitten... Kyllä mä voitin. Ei muuta kuin Mäkikuningas 2024. Kiitos paljon. Kiitos. Oli ilo osallistua. Kiitos. Toi on Antin ensimmäinen kunnia. Voittaja on helppo hyvillä, mutta ootteko muuten huomannut, että teillä on pokaali? Henkalla ei vielä ole. Henkalla ei ole. Paineita. Eikä tuu. Mä oon ihan varma, että aina kun Mika kattoo, se pistää ton takareunalle. Kyllä, niin se tietää, että se on voittanut ton oikeesti ratkaisemattomana. Miten niin? Ihan ratkaisematon voitto. Nauti siitä. Joo, ja kiitos Petelin urheiluautoilijoille tällaisen mahdollisuuden järjestämisestä. Siis teidän ajot on nyt ajettu. Joo, lähdetään niihin varjokisoihin. Tää hajoo osiin. Tää päivähän meni hienosti, mä joudun ajamaan tänne. Mut nyt mä sain erikoistehtävän Henriltä. Mä olin huolissani siitä, että kun mua janottaisi ihan hirveesti, että mä viihtyisin täällä paremmin. Niin Henkka sanoi, että hän voi ajaa auto majapaikkaa, niin mä sain tehtäväksi tunnissa tulla humalaan. Ja mä oon ottanut sen tehtävän nyt tosissani. Linnut, jo lentäkää pohjoiseen, muten veikävä on ja sydäntä paleltaa. Linnut, tehkää pesä sydämeen ja sulattakaa tämä routainen maa. Mä mitään muuta toivon nytten, kuin kuulla ääntä peipposen. Chirp, chirp.
Tää hirsipaari. Pääsin hiekalle. Hiekalle? No, pyörin tuolla hiekalla. Täällä asfalttiradalla pyörin tuolla hiekalla. Vittu, että ärsyttää. Pituttaa kyllä. Ois varmasti niin kun siis kyyti riittänyt kyllä pienemmällekin, mutta... Tämmöstä on. Ei mä oon minkään. No en mä tiedä, mä neloseksi siinä jäin. Mä koitin vähän haastaa siinä pitkällä suoralla vähän sitä kolmosena tullutta, että on ehkä vähän siinä ja tässä olisinko päässyt nousemaan vielä kolmanneksi. Mutta sitten joku osui tonne mun takakulmaan, niin sit mä pyörähin siinä niin kuin pääkatsomon edessä sinne hiekalle ja auto sammui ja sitten sieltä alusta piti taas lähteä, niin eihän siinä nyt enää muita sitten kiritäkään. Nyt jännitetään mitä Henkalle käy. Hänhän menee nyt sitten finaaliin, kun mä en päässyt, niin onhan se mentänyt. Onks se päässyt? Niin. Ja auto jäi mun mielestä ensiäksi vähän jotain peräremonttia tehdä, mutta muuten ihan jees. Hei! Hei! Hirsipaari. Auto jäi ehjäksi ja vitusti remontti. Henkan pitää ajaa vaan ihan täysiä koko päivä. Niin nimenomaan koko päivä. Koko päivä. Tää se on rankkaa tää kengittäjän homma. Annatko kengittäjän hatun? Eikö juoman? Morjesta. Mitä vittua täällä vielä? Ei, se on Henkkaa kohta ajamassa. Niin on. Joo, mutta minkä takia auto on vähän näin? Joo, pidetään hieno säätöä vaan. Kiitos. Niin ne formulaskin nostaa koko perjantai. Ei mitään, nyt mennään alkuerään. Sieltä menee kaksi suoraa sunnuntaille. Oli raakaolonen toi mun alkuerä, mutta ei. Tehdään parhaan. Ei oikein lähde, että se muut sen verran hermostuttaa. On vähän aika tällaiseen jokkiksen syvään päätyyn on tullut nyt hypättyä kyllä, mutta yritetään nauttia. Ja sitten tässä on kaikista paras se vielä, mä toivon, kun toi on aika ahas mennä tohon lähtösuoraan. Mä toivon, että mä en sais sitä seiskaradan paikkaa, mikä on kaikista se tiukin, sinne pitää veivata, niin eikö se vittu on just se seiskaradan. 7 mahdollisesta, niin se on se. Mä lupaan yrittää parhaan. Black and round Pirelli. Mun piti äsken käydä Mikaa vähän rauhoittelee tossa, kun menin tonne männyn juurelle tyhjentää mun ihmisvirsta rakkoa, niin mä jätin tän olueen tuohon kompuran päälle ja sitten mä tuun takasin, niin mä unohin, että mä olin jättänyt se siihen, niin mun täytyy rauhoittaa tää tilanne, tai lähinnä itseni, että mä meinasin muistaa, missä se on, niin sä tiedät, että kun sä meinat muistaa jotain, niin sun pitää se ympäristö rauhoittaa, että sä pystyt keskittyä muistelemaan sitä mennyttä, mitä sä oot tehnyt, missä sä oot tehnyt, mitäkin sä oot tehnyt. Niin tästä lopputulos on, että minä ja olut palattiin yhteen ja tästä on hyvä jatkaa eteenpäin.
Puti kyllä aika paljon siinä lähdössä. Mut se oli ihan kylmä, kyllä se siinä niinku kolmen sakkiin pääsit siinä lähdössä. Niin, mut eihän me kerätä ostaa juotavaa, jos Heikka ajaa vaikka 9 aikaa. Kyllähän se on se 43 lähtö on vasta. Jos siinä pääsee jatkoon, onko se vasta huomenna? Juu. Joo, no niin. Ai se on huomenna? Joka tapauksessa on. Mikä? Niin, se on tämän päivän viimeinen ajo joka tapauksessa. Joka tapauksessa? Mut kerätäks mennä 9 hakee juotavaa? Siis sehän tässä nyt on. No mikäs meidän nyt on juomahakureissu kannat? Pitäisikö Henkan niinku antaa olla tän kisan vai niinku ajaa täysin? Mikä on nopein ratkaisu? Nyt jos on seuraavassa lähdössä kolmen parhaasakissa, niin sä pääset kaljakauppaan heti. Joo. Mut jos se on vaikka neljäs, niin sit sun pitää ottaa vielä yksi lähtö. Joo, no si... Mua ei kattele kukaan selvinpäin. Henka, tuu palaveriin tänne. Niin. No meidän pitää tiukka puhuttelua. Seuraava lähtö, se joko onnistuu tai epäonnistuu niin, että ei ole enää seuraava. Niin, koska juomattamme emme jää. Juomitta emme jää. Se on hyvä, että on tämmösiä ystäviä. Että toimii backuppeina, että jos näyttää niin, että juomat rupeaa käymään vähin. Ja aina on backuppi kuski. Joo, sitä varten selviytyy. Sen takia Mika ei juonut mitään. Mutta hän ei tykkää toimia missään nimessä kuskina. Hän vihaa kuskin hommia. Mutta silloin jos hän joutuu olemaan kuskina, se on tosi kysymyksessä. Silloin hän toimii ja se on niinku ystävä. Backup ystävä semmoinen. Backup friend. Backup friend. Niin. Vähän niinku last sendikalla. Kaikki muut seinät on kaatunut takaa. Niin. Siellä, minä vielä pidän sen. Mika pitää sen pystyssä. Se semmoisen... Antakaa tupo. Kehtaa pyytää vielä tupakkakin tommosen jälkeen, mitä teki. Siis nyt niinku tarkennuksena, niin Antti on ollut viime yön töissä. Niin sen takia Antti on tosi väsyneen niin tommosen humalaiselma. Tässä on niinku puhuttu sun seuraavaa starttia. Et jos me meinataan kerätä hakea sitä juotavaa, niin sun on joko voitettava seuraava lähtö, tai sit ajettava ihan paskaks toi auto. Ihan. Et kumman sä nyt meinaatte? Mä en tiedä vielä. Kun täällä jää siihen väliin. Niin, koska sit se on tosi epäreilu taas, jos jäädään hirveästi ilman juomaan. Kato, se tuhlaa meidän aikaa. Niin. Meidän pitää saada sitä juotavaa. Hänhän on tot jään. Tuttu formulaista tot jään. Mikä? Tot jään. Varmaan jään tot jään. Ah, jää, niin, jään tot. Ei, mut täällä se on... Se... Tot jään. Tot jään. Aina kiertää se kone niin vitusti sinne suoraan lähdössä, kun ikinä kiertää ja sitten lähdetään kotiin. Ei se ole mossaa siellä. Vittu, jäähdyn ja sitten lähdetään ja sitten mennään vaan kotiin. Jooni, tuon saas varmaan isolla pokkongeellakin. Tulee me omalla ajalle sinne, omilla rahoille sinne. Joo. Mä en tiedä kumpaa mä jännitän enemmän, että pääsee Henkka jatkamaan, kerätäänkö me viinakauppaan. Tossa oli ihan vähän matkan päässä joku viinakauppa. Niin me odotetaan 8:30 asti ja sitten lähdetään ihan vitummoista kyytiä sinne ostaa juotavaa. Viinakauppa teille kerkeen, se on ihan paljon. Miks se kerätään? No kun kello on, kato, eikö me kuuetu kiinni? Niin. Eikä mut kaljakauppaa kerätä. Niin me lähdetään 8:30 painattaa suoraan kaljakauppaan se missä suunnassa vaan. Ja pysähdytään vasta perille. Onks teillä yhtään juomatot kaljaa siellä? No ei, se on siellä. Ei vittu sun kanssa. Mä ajattelin onko hernekenttä. Tää on just kyse siinä, että on puutteen tarvitsija ja puutteen tarjoaja. Se on näin. Meidän tarjoa pitäis mennä joskus tekemään se kostpaksi. Kostpaksi. Sä uskot asioihin, mitä tapahtuu, mut mitä sä et pysty selittämään, miten ne on tapahtunut. Kuten mun päikäreppuun. Enkä ole nyt paineita kahteen suuntaan. Joko meidän kaljakauppa tai jatko. Niin on.
Enkä vanhalle juoppone ymmärtää. Kyllä mä ymmärrän. Me lähdetään ostaa makkaraa. Niinku sillä tavalla on mitään kiinni. Tänne. En mä ymmärrä, vittu, miten kovaa tuolla pitäis ajaa. No kyllä mä tulin tohon viimeiseen mutkaan, mä ajattelin mä tuun. Mutta siis huomasin nytte, kun ajoin tota viimeistä kierrosta, että miten paljon pidemmälle olisi pitänyt viiä ne jarrutukset, koska se näköjään pysähtyy kyllä. Ei tuu Henristä jokkiskuskia. Ei riitä kädet. Mähän sanoin, toisaalta mä sanoin Jonille niin, että ei ole mikään tunti. Että jos näin käy, niin pitää ajatella asian positiivinen puoli. Meillä on huomenna 21 tarjous käytetty. Kyllä mua harmittaa. Kyllä mä olin niinku ihan asennoitunut siihen, että kyllä tällä pyhälle pitää mennä, että poksahtaapi vaan. Nyt kävi näin. Vielä tällaisen hirveen määrän hommia teit ja tällaiseen pettymykseen. Ei se ole siitä, mutta... Sä niin, pääsit yrittää vielä ohi siellä. No, mutta ei kyllä mä ajoin niin kovaa kuin mä uskasin. En mä niinku ton kovempaa uskalla ajasta. Onhan se nyt sellaista juttua, että tonne suorapäähän mennään nelosvaihteella kumminkin 8000 kierrosta moottorissa, niin tää laskennallinen nopeus tästä on niinku 157 kilometriä tunnissa. Että on se nyt kumminkin tämmöiselle roskapönttöautolle niin aika kova vauhti taas. Ja sit sun pitäisi siitä taittaa tonne mutkaa, mikä kallistaa vielä ulospäin. Että kyllä se niinku, eikä se nyt tohon pääsuoran yksittäin, mutta on monta semmoista jarrutusta taas, mihin pitäisi mennä vähän ehkä kovempaa. Joo, ja sit mä sanoinkin, että mä huomasin tossa, kun mä sit ihan tosissani yritin tossa vikas mutkassa, niin miten nopeasti se pysähtyi. Se tuli mulle ihan niinku yllättäen. Mä jotenkin, kun se on, siinä mut se ajo kokemus. Mutta sä et.
Kato, silloin oli niin kylmä keli, kun me käytiin testaamassa täällä. Eihän me testattu tällä liksillä silloin ollenkaan. Mun mielestä tämmönen auto tommosen renkaan vaatii tonne eteen. Ja harmi vaan, että sä huomasit sen nyt tavallaan sen tän renkaan potentiaalin niinku hyvää. Niin. Koska mulla oli sellainen ajatus, että mä olin ihan varma, että mä ajan päin sitä. Mut siis eihän se ollut sitten lähelläkään, kun mä painoin jarrua. Mutta ei siis, kyllä tää ihan mun pihkiin meni. Mä sanon, että en mä uskaltais ton kummempaa ajaa. Kyllä mä kävin tuollakin taas pihalla. Niin, mutta sä yritit ja niin pitääkin tehdä. Mä jo ajattelin, jos et sä nyt yritä, niin et sä yritä koskaan sitä. Ja kai se aika lähellä kävi kuitenkin, että... Joo, ei se varmasti kaukana ole. En mä tiedä, saaks mä jonkun lipunkin siihen radan ulkopuolella. Näin tälläkin. En sano, että näin tällä kertaa, vaan näin tälläkin kertaa. Ei tuu Henrikstä jokkiskuski. Ei se tiedä. Mitäs, ajaako Henri mieluummin asfaltilla vai soralla? Vai sitten semmosella yhdistelmällä? Senkkari kakkosen. Mä luulen, että... Ai ei ollenkaan, nyt vaikuttaa syyllä. Niin. Mä luulen, että mun on parempi jatkossa, niin pysytellä leikkaripelaamisessa, mutta mä oon mielelläni Jonin mukana, kun Joni ajaa. Siis en Jonin kyyissä, vaan näissä kisoissa. Mites, onko Jonilla jotain lempipintamateriaalia tiehen? Kyllä mä tästä radasta tykkään. Tää on semmonen... Tietysti mä oon pärjännyt täällä muutaman kerran, ollut just Aavinaalissa täällä EVK:ssa aikaisemminkin, että kyllä mä tästä tykkään. Ja mun mielestä tää oli nyt kyllä hyvä auto tänne, mutta se... Tää on tietyt kohdat, me ollaan käyty paljon Henrin kanssa niitä läpi, mutta ei se... Mulla on kyllä kokemusta täältä paljon enemmän kuin Henrillä taas. Mä ehkä uskallan mennä noihin paikkoihin, ne ei tuu niin silmille tuolla sitten. No, mä uskallan mennä vähän pitemmälle kaasupohjassa ja hypätä sitten kerrasta jarrulle. Kuuliks mä oikein, että se 5 kiloa laihuit auton rakentamisen kanssa? Kyllä mä varmaan sellaisen. Mulla on sellainen jokkiskuuri tässä nyt menossa, että kyllä se sellaisen, kun aamulla vähän puuroa ja kahvia ja siitä se lähtee ja sitten iltapäivällä illalla huomaa, että en mä oon syönyt tänään vielä mitään. ei se voi oikein olla vaikuttamatta painoa. Kyllä mun silti kivointa oli ehkä siellä Hyvinkään kisassa, koska siinä ei ollut niin paljon paineita, mutta kyllä... Niin se sun ensimmäinen kisa. Mun ensimmäinen kilpailu, mutta kyllähän tällä nyt olisi pitänyt päästä, mutta en mä... Mä en edes keksi hirveästi mitään seliteltävää tähän, koska mä kyllä ajoin niin kovaa kuin mä uskalsin. Kiitos. Kelle? Kaikille teille, jotka katsotte videota ja... Ahjo Motorsportille kiitos siitä, että päästi olemaan mukana tässä jokiprojektissa. No kiitos. Ja kiitos Rengascenterille, että mahdollisti tämän homman. Joo, ja tietysti kyllä Jonille kaikista isoin kiitos, että se jakso rakentaa tällaista autoa. Ja näki hirveän vaivan tähän ja se nyt ei Henrin kohdalla tuottanut hedelmää. Kyllä mäkin haluan kiittää kyllä setämiehiä tästä projektista ja Henriä tästä hommasta. Henristä oli paljon apua ton autoteossa. Haittaa. Ei, kun paljon apua sille autoteossa, että Henri haki osia ja touhus siinä sen mitä Henri osasi. Se, että en mä olisi tämmöiseen hommaan lähtenyt, jos ei setämiesten kautta olisi tämmöistä mahdollisuutta mulle annettu. Että kyllä mä haluan kiittää sitä miehiäkin tästä hommasta ja Rengascenteriä tietysti. Me otettiin Koskisen Mikon kanssa tuossa keräilyerässä, niin tuollaan pieni Heinolan välinen kilpailu. Mikolla oli autokin vähän rikki siinä, mutta urheasti taisteltiin molemmat. Ja mä haluan antaa Mikkokaan ei päässyt huomiselle jatkoon. Mä haluan antaa Mikolle tällaisen lohdutuspalkinnon Rengascenterin rengasrahkaan. Ai että, kiitos paljon. Ja ei... No, nyt kävi näin, ja varmaan käy ensi kerrallakin, mutta ei me siitä välitetä. Ei. Se kilpana jo ei tällaista. Niin. Välillä tää menee näin. Ei se parhaatkaan miehet aina voita. Ei näkyy. Mutta nää kävi. Ei näkyy. Se on. Mutta urheasti me Mikon kanssa taistelimme. Ja maaliin tultiin molemmat. Tuoltiin auto tehjänä. Kyllä. Se voi ajaa kärryllä. Kyllä, juuri näin. Ehkä.
Mut hei, kiitos Mikko. Kiitos. Ja Heinolan mestaruus on nyt Henrin sitten. Joo, toistaiseksi. Niin. Ennen seuraavaa kisaa. Joo, kyllä. No niin, arvon katsojat. Asfalttikunkku 2024 on nyt ohi ja siitä on toivottu useampi viikko jo tässä kohtaa. No, mitäs siitä nyt sitten jäi käteen? Alun perin koko projekti oli aika kunnianhimoinen siinä mielessä, että me lähdettiin rakentamaan, Joni lähti rakentamaan huippuautoa. Ja sellainen myös saatiin. Huippuauto, mikä sinne tehtiin, niin se riitti etuvetokardaanin luokassa A-finaalipaikkaa ja 7. sijaa. No, siinä oli vähän kaiken näköistä tilannetta Jonilla. Se olisi voinut riittää vähän parempaakin, mutta ei ihan kärki. Ihan kärkitaistoa kyllä. Että olisi pitänyt olla niin kuin tosi super onnistuminen kaikin puolin. Jonnakin otti alkuerässä lähtövoiton ja sitten välierässä niin nousi tie vastaan. Mä en itse asiassa tiedä tarkkaan mitä siellä takamutkassa tapahtui. Se näkyy varmaan jostain videolta mahdollisesti. No, sitten lauantaina oli Henrin vuoro ja mua jännitti tosi paljon. Mua jännitti sen takia, että oli oikeesti huippuauto alla. Mua jännitti sen takia, että mä olin ajanut 2 kisaa aikaisemmin ja ne molemmat oli niin sanottuja tollasia kyläkilpailuita. Ja nyt oltiin Suomen suurimmassa jokkiskisassa. Ja asfaltilla. Siellä niin sanottusti keltanokkaa koulutettiin siellä Kemoran moottoriradan takamutkissa ja vähän työnnettiin keula sellaiseen rakoon, minkä mä sinne jätin, ja sitä myöten kävin vähän hiekallakin ja mä olin sanonut Jonille, että mitä jos mä en pääse jatkoon, mitä jos se auto tulee myytäväksi lauantaina, ja Joni sanoi, että älä edes mieti sellaista, ja niin sanottu kuoleman lähtö oli se keräilyerä, ja siinä piti päästä 3 joukkoon, ja no, mä ajoin tosi huonosti. Se on se suurin syy siihen, miksi mä tipuin. Mä ajoin sitä vähän niin kuin soralla ajettais. Siitä ei niin kuin jäki, mä ihan oikeesti yritin. Mä yritin ihan kaikkeni. Ja mä, siis se oli ihan herran hallussakin välillä se auto. Et mä olin 4. siinä keräilyerässä. Ja mä vielä viimeiseen mutkaan, mä ihan oikeesti, mä ajattelin vielä, että jos sinne jää niin kuin edes puoli auton mittaa niin kuin leveydestä rakoa, niin mä työnnän sen auton sinne. Mutta ei jäänyt. Kun mä tipuin, niin se autohan meni sitten myyntivelvoitteen alaiseksi. Me tehtiin siitä autosta varmaan ainakin 50 suojatarjousta, mikä tarkoitti sitä, että me tehtiin ne omat, kaikki mitkä me saatiin. Niitä oli meidän porukasta 21 lappua. Ja sitten muut meidän tutut sieltä varikolta ja lajin parista, niin tekivät myös niitä tarjouksia siitä autosta, että se saataisiin pitää. Ja kun auto numero 83 tuli paikalle myytäväksi, niin se kuuluttaja sanoi jotenkin näin, että no niin, hyvät naiset ja herrat, nyt korvat hörölle. Autosta numero 83, 504 tarjousta. Mä käännyin siinä kohtaa jo pois ja lähdin kävelemään. Mua nauratti. Ja auto meni kaupaksi yllättäen. Kaikkia todennäköisyyksiä vastaan. Siinä oli yksi vanhempi kaveri ja sitten oli nuorempia poikia, jotka ymmärtääkseni sillä autolla sitten, tai he sen saivat, ja mä olin omalla tavallaan, totta kai mua harmitti
se oli kallis auto tehdä, mutta mä olin toisaalta myös tyytyväinen, että nuoret jätkät sai sen auton ja ajavat nyt sitten missä ajavat sillä, niin se on ihan, se on niinku hieno asia omalla tavallaan, että ei siinä niinku, se harmitus niin sanotusti laantui siinä kohtaa vähän. Joku oli laskenut, siitä oli keskustelua tuolla autourheilun ystävät ryhmässä, niin setämiesten ja Ahjo Motorsportin ja Rengascenterin yhteistyössä tehty Starletti teki 14 690 euroa rahaa niin sille järjestävälle seuralle niillä ostotarjousrahoilla, ja sekin on hyvä asia. Vetelin urheiluautoilta järjestänyt hienon kilpailun. Kun he saavat ostotarjouksista rahaa, he pystyvät panostamaan entistä enemmän siihen kilpailuun, ja sitä kautta se on kaikille lajin harrastajille ja siihen osallistuville katsojille ynnä muille, niin sehän on vaan hyvä asia. Eli kaikki on mulle kiitollisuuden velassa, koska mä tipuin. Ei vaeriska. Mä sanotaan, että niin kun keräilyerän jälkeen niin mä päätin siinä hetkellä, että mä en aja enää ikinä jokkista. En vittu ikinä. Mutta niin se mieli muuttui muutamassa tunnissa. Katkeruus vei voiton, niin. Mutta jos luoja suo, niin ihan varmasti tulen ajamaan uudelleen asfalttikunkussa. Enkä tule ajamaan noin huonosti, mitä ajoin nyt. Isoin kiitos Rengascenterille. Rengascenter ketjuna perustuu suomalaiseen yrittelijäisyyteen. Ja niin kuin mä sanoin aikaisemmin, niin mäkin ihan oikeasti, mä tosissaan yritin. Jos teillä on kellään tarvetta rengasasioille, niin tukekaa paikallisia Rengascenter-yrittäjiä. Minä, jos se on mahdollista, niin minä siitä kiitän näin jo etukäteen. No, sitten Jonille ja Ahjo Motorsportille tosi iso kiitos. Joni käytännössä yksin rakensi sen auton. Mä olin välillä siellä tiellä ja haittoina, mutta kyllä niin kuin suurin kiitos menee Jonille siitä, että hän jaksoi sen kanssa pakertaa. Kiitos Nooralle, Jonin puolisolle, että hän jaksoi tämän projektin läpi. Jonilla oli aika pitkiä päiviä siellä tallissa auton kanssa. Mun tekis mieli jättää. Kiitos tuottajalle, että tuottaja oli mukana kuvaamassa. Kiitos Antille ja Mikalle. Ei mistään. Kiitos Anopille. Anoppi hoiti lapsia, että päästiin asfalttikunkkuun. Kiitos Viitikon Jannelle ja moottorityö J. Viitikolle, että he auttoivat meitä auton moottorin kanssa. Kiitos Oksasen Antille ja Liukkosen Jonille, että olivat huollossa auttamassa. Hoitivat kyllä tosi hienosti homman. Iso kiitos. Ja Hirvikosken Pasille auton lainasta, huoltoauton lainasta. Sanni, en mä oikeesti unohtanut sua. Kiitos sulle, että sä hoidit ja autoit kaikessa tässä projektissa. Sanni on siis Rengascenterin meidän yhteyshenkilömme. Ja kiitos, jos jaksoit sinä siellä jaksoit katsoa tämän videon.